Keymaster, Sunder, vastaan Jämsä, Määttälä, kenttä 5, OPP. Thank you.
Saat olen alle 11-vuotiaiden tyttöjen nelinpeliä. Poikien. Lohko B. Ainoa Hakas. Felicia Silvermaier. Vastaan Tomi Hatakainen. Jiri Immonen. Kenttä 2. Jusähkö. Ahokas. Silvelnainen. Vastaan Hatakainen. Immonen. Kenttä 2. Yeah.
Heikkinen, Koivari, vastaan Kangasniemi, Leino, kenttä 3, Toreilla, Pointti, Mahdolla. Heikkinen, Koivari, vastaan Kangasniemi, Leino, kenttä 3. Ei oo, vaan se on enemmän pieniä, vaan se on enemmän.